Ootteko koskaan saaneet sellaisen karmivan tunteen, että ette ole oikeasti yksin? Joo, se ei ehkä ole pelkkää kuvitelmaa. Esittelen teille salaperäiset varjojen tarkkailijat, jotka tunnetaan nimellä myyräihmiset. Ne lymyilevät maan alla ja odottavat oikeaa hetkeä. Ne liikkuvat äänettömästi pimeydessä ja tarkkailevat jäämättä itse huomatuksi. Ootteko koskaan miettineet, miksi teidän ympärillä tapahtuu outoja asioita? Niin kuin sukkien katoaminen pyykkikoneesta. Arvatkaa mitä, syy ei ole pyykkikoneessa. Myyräihmiset ovat keräilijöitä, jotka nappaavat tavaroita ja katoavat ennen kuin huomaattekaan. Kukaan ei tiedä, minne ne piilottavat aarteensa tai miten ne salaavat piilopaikkansa. Joten seuraavan kerran, kun tunnette kylmiä väreitä, muistakaa, ette ole yksin. Myyräihmiset tarkkailevat aina. Aina.